Jokioinen on taas sit muuttumassa. Siellä on nyt talo menossa Tuusan nuuskaks toi. Tai tossa talossa niin mun äiti asuu tossa noin monta vuotta. Itse asiassa just tossa kulmassa ylimmässä kerroksessa, mikä nyt on mennyt jo. Sitä ei enää oo. Siinä on pieni seinä vielä jäljellä tossa nurkassa ylhäällä. Siinä oli makuuhuone. Nyt mun äiti asuu tossa talossa. Se ei ole nyt menossa ihan heti muussiksi. Näistä en sitten tiedä. Nämä on samanlaisia rakennuksia kuin tuo, mikä nyt muussa. Tai voi olla, että nääkin lähtee. Joo. Tosiaan, juu, täällä pystytään taloja muussiksi, kun niitä nyt tarvittaisiin ton maailmantilanteen takia. Mutta no, toi oli kyllä jo sovittu jo pitkälle ennen ja se oli keretty jo tyhjentääkin kaiken maailman lavuareista sun muista, niin tota... Ei siellä olisi voinut enää asua. Joo. Tämmössä tosiaan. Jokioisilta ollaan purettu nyt viime aikoina aika paljon. On purettu tuo niin... Sitä Miinan koulun takaa meni se vanha asuntola, missä toimi päiväkoti jonkun aikaa kanssa. Ja sit meni se yksi päiväkoti siitä Miinan koulun kulmasta. Sitten tietenkin S-Marketti. Ja nyt ne meinaa nyt sit purkaa tän uuden S-Marketin takana olevan kaupparakennuksen myös. Siinä oli joskus aikoinaan K-kauppa ja sit siinä toimi se kirppis pitkän aikaa. Ja nyt sekin on niinku menossa. Ja voi olla, että siihen rakennetaan jotain uutta. Sitä ei ole vielä päätetty. Tästä en sit tiedä kanssakaan, että mikä tän tilan tulevaisuus tulee olemaan. Toivottavasti ne siihen nyt rakentaisi jotain. Mennään katsoa tätä tuhoa vähän tosta lähempää. Jos tohon nyt viittii mennä, ettei sieltä lennä jotain. Ei mennä ihan tohon aidoille, mitä tuossa on. Joo, sieltä paljastuu tuon näköistä tuhoa. Ei siinä ole enää pitkä matka, kun päästään tonne rappukäytävään. Et se on itse asiassa heti tuossa noiden seinien takana. Onko se jo rapussa? Ei taida olla vielä. Siellä on semmoset pyöreät portaat sitten. Ja mitenköhän sen ei meinaa ottaa sieltä? Saakohan ne sieltä kerralla nastastua? Mä oon kuvannut tätä kyllä koko päivän, itse asiassa oon kuvannut tuolta äidin parvekkeelta tätä. Niin kattoo sitten, että minkälaista materiaalia mä oon saanut esiin. Mä en oo niitä vielä koneelle laittanut tietenkään, kun mä vasta nyt sieltä tuun. Niin siinä välissä kävin töissäkin ja sit jatkoin taas kuvaamista. Mut joo, aika jännä. Jännän näköistä. Nyt alkaa seinä tärisemään tuossa aika hyvin, että joko se lähtis kans. Siellä on kaiken maailman johtoa ja sit on noita rautoja tossa. Se oli hieno nyt nähdä, kun sä tönäsis tuon seinän tosta kumoon. No, tuntuu siltä, että tää niinku... Tää maa tärisee. Voiko olla? Siellä menee nyt. Makuuhuoneen lattia toi taitaa olla, joo. Mitä se tuolla purkaa. Mä en tiedä miten hyvin tää näkö, ollaanko me liian kaukana, mutta...
Mä tuolla zoomikameralla kyllä kuvaisin tätäkin, mutta siinä on nyt se, että se loppuu akku ja siellä ei ole muistikortilla tilaa, niin kuvataan tällä nyt tässä jonkun aikaa. No sieltä lähtee nyt. Hurjan näköistä. Kun tuo koura tossa tota syö. Puree rikki. Noin. Itse asiassa noi ikkunat, mitä on tuolla päädyssä, niin ne taitaa olla sen yksiön ikkunoita. Ja tästä on jo se äitin olohuone on lähtenyt kokonaan pois. Et sehän olikin sen muotoinen vähän joo. Koska siinähän oli sitten myös siinä olohuoneessa niin parveke. Niin tossa ei oo enää sitä parvekettakaan. Joo. Eli noi ikkunat, mitä tuolla takana näkyy, niin ne on siitä yksiöstä. Jos se ton sais tosta rikki ja... Olis hieno nähdä, kun se ton seinän tosta rapun edestä niin kaatois. Tiedän mitä asbestia tuolta lentää, että siinä mielessä tässä ei ehkä nyt ole hirveän terveellistä ollut. Noni. Sinne meni. Ja tommosta siis noin heikkoa toi rakennus oli jo. Siellä tosiaan oli siis, lattiat oli kivikovat ja äärimmäisen ohuet ja niin kuin tosta näkee, niin ei toi palikka nyt hirveän paksu ole. Toi on lattia. Enkä se tosta nosti. Mennään vähän lähemmäksi. Saattais vähän parempaa kuvaa. On toikin kyllä tehokas vehi. Ihan käsittämättömän tehokkaita. Tommosella kauhalla kouralla se siinä sitten työskentelee. Tuolla katon rajassa ne oli lintujen pesiä. Se mä muistan aina kun olohuoneesta katteltiin, niin ne meni siitä aina tonne katolle johonkin. Sieltä jostain aukosta pääsivät tonne sisälle ja pesivät sinne. Ja oli muuten ampiaispesiä kanssa aika usein, monena kesänä. Joo, tosiaan tää talo tässä esimerkiksi niin on ihan samanlainen kuin toi, mikä nyt tuossa purettiin, että... Joo. Aivan. No noi ikkunat on kyllä aikamoinen, että ne on niinku pysynyt ehjänä. Et noita monia niin tuolla on rikottu, kun on heitetty tavaraa niistä, mutta nämä mitkä on ehjiä, niin ne on pysyneet ehjänä, vaikka tätä taloa on nyt ravisteltu aika paljon. Että hyvää ikkunamainosta saisi kyllä asentaja, jos tuon tajuaisi.
toi kasa mikä tossa on, minkä päällä tää on, tää vehe, niin se on kaikki tosta talosta. Joo. No se nyt alkaa taas muussaamaan tuolla edessäpäin, niin se muussaa nyt tota, minkä se tosta kaatoi. Eikä tässä sen ihmeempää tapahdu. Tois ollut kyllä hieno nähdä, kun kaatanut ton yhden seinän tosta pois vielä. Säriseeköhän tuolla noissa asunnoissa, kun mitkä on tässä lähellä, kun mä tunnen tosiaan, että tässä maa ainakin niin kuin särisee, kun se tuolla siirtelee noita painavia osia tai romuja. Et minkäköhänlaisia vaurioita nämä kokee nämä lähitalot tässä. Silloin kun ne teki tuolla menee toi tie, tän kävelytiä. Ne teki sitä viime kesänä vai toissa kesänä, niin mä tunsin tossa talossa, missä mä asun, niin mä tunsin siinä, niin kuin, että se talo tärisee pelkästään siitä, kun nämä vehkeet ajoi sitä tietä. Ja sit kun sitä hiekkaa siirrettiin sinne. Tai laskettiin. Et siinä mielessä. Tuolla on se kävelytie, mistä mä puhuin. Joo. Tältä tää nyt näyttää. Sitten se oli hyvä, kun se nauraskeltiin sitä, että kun tää tällä isolla kauhalla, niin tota yksitellen ottaa noita puita ja siirtää niitä tähän, mikä mä en tiedä näettekö te miten hyvin, mutta tuossa on puuta pelkästään tuolta. Niin tota, se ne siirsi tohon noin yksitellen. Siinä on aika hidasta. Kai se on näitä jotain kierrätysjuttuja sit taas. Siellä pistetään lattiaa hajalle. Tuolla näkyy vielä on muuten, joo, parvekkeet on vielä siellä. Mä ajattelin, että on vetänyt parvekkeet tosta ensiksi nuri tuolla toisella puolella, mutta ei oo sitä tehnyt. Lähtäisikö me täältä katsomaan sitä vielä? Miltä toi talo nyt tuolta taka-alta näyttää? Onko ne poistaneet niitä peltejä sieltä, kun niissä parvekkeissa on samanlainen pelti kuin mulla? Ei oo poistaneet peltejä. Nää menee kaikki sitten romukuormaan. Ois noista varmaan joku jotain hyötynyt, en minä tiedä mitään, mutta no, ei sitten, ei kelvannutkaan. Ja siellä tähän tulee noita hajuja, en mä tohon jää. Tiedä tosiaan, että mitä liian asbestia on tuolla sitten tarjolla hengitettäväksi, että juu ei. Multa kysyttiin, kuka kysyi? Äiti kysyi, että onko täältä jo lumet sulanut takapihalla. Ei oo, ei ole. Piti valkoista on. Tässä on se kävelytie, josta mä tosiaan puhuin. Silloin kun ne teki tätä, niin tunsin tuolla mun kämpössä ihan, että se talo tärisi. Vähän, mutta tärisi kuitenkin. Seuraavan päivän päivitys.
Nyt se on tolleen niinku rapun verran pienentynyt toi talo. Ei nyt hirveesti, mutta... On se kahdessa päivässä saanut aika hyvin aikaiseksi, vai onko jo kolmas päivä? Joo. Eipä se sen ihmeemmältä varmaan tuu näyttämään, tuskin tota nyt tarvii hirveästi käydä kuvailemassa, mutta ja kyllä mä huomenna meinaan laittaa tän äidin parvekkeelle sen kameran. Tänään mä en sitä saanut, koska mä unohdin ottaa tietenkin sen kolmijalan tota, sen kameran liittimen, sen liitinkohan mukaan. Enkä mä sit jaksanut lähteä hakemaan sitä, niin toi nyt on se eilinen, niin siinä tapahtuu aika paljon varmaan, niin se riittänee nyt alkuun. Huomenna tosiaan jo kuvataan lisää siitä. Mä yritän saada sen sillä tavalla kuvattua, että silloin kun tuo menee lopullisesti palasiksi, niin se menee. Tämä on sitten lopputulos. Eli talo lähti. Ja nyt siinä on tämmönen kraatteri. Vielä ei ole tiedossa, mitä tähän tulee. Tai ainakaan mä en ole kuullut mitään. Ja näillä ihmisillä tuolla, niin niillä on nyt näköala. Nyt ne näkee jotain. Niillä oli ennen se seinä tuossa noin. Nyt ne näkee jotain sentään. Siinä mielessä. Varmaan niille ihan kiva. Joo. Tuossa on vielä sit samanlainen talo. Tiedä mitä ne sille tekee. Tuo on ihan kiva. Ihan kiva juttu, että tämmönen nyt. Ei siinä kauaa mennyt, kun se yksinään se tän kai pisti sitten sillä kaivinkoneellaan, niin kaikki on poistettu, lähes kaikki on siellä jotain vielä tuolla. Pieniä jälkiä jäljellä siitä. Näin. Mut joo. Sitten tuolla Jokioisilla, niin nyt siellä sitä vanhaa kaupparakennusta puretaan jo. Siitäkin pitää käydä ottaa video. Tämmönen lopputulos tosiaan, juu. Täältä. Tähän.